Moikka! On nyt kuvaamassa tätä Rio Evroa ja Saragosasta on tullut ihan kuin Venetsia. Täällä parkkipaikat on ihan veden peitossa ja ihan siis tulvimalla tulvi, mutta siis minun elämäähän tämä ei millään tavalla vaikuta, koska en asu siis tällä alueella ollenkaan, mutta siis no tällaista täällä nyt on, siis ihan puutkin kärsii tästä joen ylitulvimisesta. Siis onhan tää ihan normaalia siis, että keväisin niin Evro tulvii, mutta tää on siis jotain jo ihan ennen kuulumatonta. Tässä mittakaavassa tulvii tää joki. Jopa lasten leikkikenttä oli ihan veden peitossa, että siitä vesiliukumäestä niin pääsee jopa veteen pulskahtamaan suoraan, mutta en nyt suosittele tällä hetkellä menemään leikkikentälle. Aika surkea näkyhän tää nyt on, että näin paljon vettä on täällä, mutta siis ja joissakin kylissä niin se vesi on siis tullut ihan ihmisten asuntojen äärelle ja siis haitannut ihan jokapäiväistä elämää. Mut tällä hetkellä ainakin tässä kohdin, missä minä oon, niin ei ole kukaan ainakaan vielä hengehäässä, mutta niin, tällainen videopätkä. Kattokaa nyt. Ja sit näytän sen leikkikentän vielä. Näytän tossa. Elikkä siis tuolla on leikkikenttä. Ja laitan vähän lähemmäs sinne. Eli tää minun kamera on siis tosi huono, tää ei ole mikään videokamera. Mutta kuten näette, niin leikkikenttä on siellä. Joo. Tämmönen päivä sää ainakin on suosiollinen, että eiköhän tää pikkuhiljaa laske tästä ja sitten kaikki pääsee normaaliin elämään. Mut huhtikuussahan on sitten tulossa kovat sateet, että sit en tiedä miten sitten Evrolle käy.